2015 kevättalvella Leppävirala esitteli silloinen maailmanmestari tätä lajia ja se vaan jotenkin rupesi tuntumaan omalta lajilta ja sitten tässä lajissa voi tulla vaikka 1,5 vuodessa maailmanmestariksi, mutta monessa lajissa ei tule koskaan. Vanhusten palvelukoti ja menenkin tässä ihan lähipäivinä esittelemään tätä lajia. Heille kenen voisi olla semmoinen laji, jota pystyvät harrastamaan siellä ja josta voisi olla hyötyä, koska kyllähän tämä jollakin tavalla hengityselimiä kuntoa pitää yllä. Mä olen 42. Eli se oli siellä Tampereen kilpailussa toisen sarjan voittotulos.